Moi kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla mä haluaisin näyttää, että mitä mä tein tämän mun uuden videon intron, minkä tässä alussa näitte. Jos sä oot uusi mun kanavalla, moi, mun nimi on Emilia. Mä teen videoita ja blogeja meidän perhe-elämästä kahden pienen lapsen kanssa. Sitten mä teen ihan itseäni liittyviä videoita. Mutta tosiaan tämän päivän aihe liittyy videokuvaukseen ja valokuvaukseen. Ja tää on sellainen aihe, mistä mä haluan puhua jo pidemmän aikaa. Nämä on asioita, mitä mä oon itse oppinut. Mennään tämän päivän aiheeseen. Eli miten ihan pienillä muutoksilla sä voit oikeasti muuttaa ihan koko kuvauksen tyylin. Eli tässä oli lähtökohta. Kuten näitte, niin oli valkoinen tausta ja hirveästi krääsää joka puolella. Ruma kahvinkeitin, ruma vedenkeitin. Ja ihan pienillä muutoksilla tästä voi saada tosi kivan näköisen. Eli ihan ensimmäisenä mä vaihdoin taustakankaan mustaan. Ja ruma vedenkeitin vaihtui lasiseen kannuun. Itse asiassa on kahvikannu. Tän jälkeen mä lisäsin vähän valoja. Ja valot voi muuttaa oikeasti tosi paljon. Esimerkiksi tälläkin hetkellä mulla ei valo osoita suoraan naamaan, koska mulla on ikkuna tällä puolella, kuvausvalo tällä puolella, mut mulla on myös vaalea tilanjakaja tossa. Mä oon suunnannut sen valon tilanjakajaan, josta se tulee pehmeämmin sitten mun kasvoille. Samoin kuin mulla on tossa verho ja ikkunat edessä. Eli ihan vaan pehmentämällä valoja saa tunnelmaa muutettua tosi paljon. Samoin kuin musta taustakangas imee aika paljon valoa itseensä, joten silloin valotkin on ehkä, tai valotus on hitusen kirkkaampi kuin mitä on ihan vaalean taustakankaan kanssa. Ja sitten mä lisäsin myös pöytälampun taakse tuomaan vähän valoa sieltä takaa, jotta se näyttää ehkä enemmän moniulotteisemmalta eikä niin tiukalta rajalta valojen suhteen. Se tuo siihen vähän semmoista syvyyttä. Tämän jälkeen sitten vähennetään niitä tavaroita siitä kuvasta. Siinä kuvassa voi olla yksi tärkeä asia, toinen vähemmän tärkeä asia. Mutta se, että sä tunget kuvan koko ruudun täyteen tavaraa, niin katsoja ei tiedä, mitä se katsoo. Se vie silmiä ihan eri suuntiin ja vähän silleen, mitä tässä tapahtuu. Ja se on ihan sotkusen näköinen. Ja itse asiassa tällä hetkellä mä itse harjoittelen kaikkia asetelmia ja tällaisia, missä mä en todellakaan hyvä. Mulla on joko liikaa tavaraa tai liian vähän, mutta koska mun tyyli on yksinkertainen, kaunista ja simppeliä, niin sen huomaan myös mun videon kuvauksessa, että on aika yksinkertaisia kaikki taustat ja tällaiset. Ja sitten eri kuvaustyylit. Mistä suunnasta sä kuvaat? Millä tavalla esimerkiksi tässä ne kädet menee sinne keittämään sitä kahvia? Tuleeko ne sieltä takaa, sivusta, yläpuolelta? Tässä tapauksessa tuli aika paljon sivulta ja yläpuolelta, koska tosiaan mä hänen taustan taakse silleen päässyt sitä tekemään, koska olin yksin. Mut ne muuttaa kans todella paljon sitä videota ja sitä, että miltä se näyttää. Ihan sitten viimeiseksi, niin editoidessa ääniefektit. Niin kuin huomasit tuossa introssa, oli tosi paljon eri ääniä ja ne kaikki on tullut Epidemic Soundilta. Tää video ei ole sponsoroitu, mä vaan kerron tästä muillekin. Eli niillä on täysin tekijänoikeusvapaata sisältöä, tosi paljon musiikkia, ääniefektejä, siis ihan jäätävät kirjastot. Ja mä laitan linkin tähän alas, jos haluatte käydä kurkkaamassa. Se on affiliate-linkki, eli jos te tilaatte sitä kautta, niin mä saan alennusta mun kuukausimaksuista, mutta sen kerran ihan tällä muuten vaan. Eli joo, näin saa muutettua ihan täysin kuvauksen ilmeen ja tyylin. Jos haluatte enemmän yksityiskohtaisempaa sisältöä liittyen valokuvaukseen tai videokuvaukseen, niin laittakaa kommentti ehdottomasti alas. Mä oon semmosia, tai voin kyllä tehdä. Mä siis valokuvaajan ja videokuvaajan työ on jatkuvaa oppimista. Ja mä oon valokuvaaja, vaikka mä teinkin videoita nettiin. Mut joka ikinen kuvaus, joka ikinen editointikerta oppii aina.
tai kuvan käsittelykerta oppii aina jotain uutta. Kaikki mun sosiaaliset mediat, nettisivut, portfoliot löytyy tuosta kuvausboksista alta. Käykää kurkkaamassa, jos teitä kiinnostaa, ja me nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!